Ylläksi eläinlääkäri Markus tässä morjesta. Nyt tänään puhutaan hampaiden harjauksesta, eli koirien hampaiden harjauksesta. Moni ajattelee, että ei koirilta tarvitse hampaita harjata, mutta koirillehan muodostuu hammaskiveä ihan samalla tavalla kuin meillekin. Eli siis ensin sinne muodostuu plakkia, bakteerit muodostaa plakkia sinne hampaiden pintaan ja ikeniin, ja sitten kun se reilu vuorokauden on ollut, niin se kovettuu niin kovaksi, että siihen ei enää hammasharja sitten tehoa, ja sitten siellä on sitten hammaskiveä. Eli jos joka päivä harjaa koiran hampaita, niin sinne ei sitten sitä plakkia ja hammaskiveä muodostu, jonka seurauksena sitten ei tule ientulehdusta eikä tule parodontiittia, eli hampaan tukikudoksen tulehdusta, ja sitä myötä sitten ala hampaat tippumaan suusta. Tämä hammaskiven muodostuminenhan on isompi ongelma yleensä pikkukoirilla, mutta kyllä sitä näkee myöskin sitten isommilla koirilla. Eli suosittelen vahvasti koiran hampaiden harjaamista. Missään tapauksessa ei saa käyttää ihmisten hammastahnaa. Paitsi että se fluorin määrä, mikä siinä on, niin on myrkyllistä niin suurina määrinä koirille, kun nehän eivät sitä purskuta ja sulje pois. Mutta se myöskin sitten tuntuu ikävän semmoiselta, mikä tuntuu meillä raikkaalta, niin ei välttämättä tunnu koirasta niin kivalta. Eli koirille on omia hammastahnoja, maksan ja kanan ja JNE-makuisia. Se maku on niissä se juttu. Sinänsähän siis se, että jos harjaa ihan vaan vedellä ja harjalla, niin se ajaa kyllä ihan samalla lailla asiaa, mutta kauhean paljon mukavampaa se on, niin se maistuu hyvälle. Niin silloin sitten koirat niin kuin, jopa tulevat pyytämään sitä hampaiden harjaamista. Mitähän muuta mun piti nyt hampaiden harjaamiseen sitten sanoa? Niin. No sitten jos on semmoinen koira, jolla on sitä semmoista kovasti tämmöistä hammaskiveen kertymistaipumusta ja harjaamista huolimatta tuntuu, että tulee vähän sinne tai on ne ikenet semmoiset punottavat, niin sitten sinne voi laittaa semmoista Dentisept, tulevaisuudessa taitaa olla nimellä Dentihex, kun muuttavat nimeä, mutta siis klooriheksidiinigeeli. Eli se on semmoinen, että levitetään sinne ikeniin ja hampaisiin, niin se 24 tuntia pysyy siellä ja se klooriheksidiini sitten tappaa bakteereita. Ja sen myötä sinne sitten muodostuu vähempi hammaskiveä ja riski sitten sille, että tulee ientulehdusta ja parodontiittia, niin on sitten sen myötä pienempi. Ei muuta kuin hammaspesulle ja seuraavaa video. Moi moi!